Loppuilta täällä Senaatintorilla on omistettu jalkapallon ystäville. Kolmeen otteeseen vuoden valmentajaksi valittu Markku Kanerva on enemmän kuin jalkapallon valmentaja. Hän on omaperäinen ajattelija ja uuden kulttuurin rakentaja. Legendaarinen jääkiekkovalmentaja Alpo Suhonen ja urheilutoimittajakirjailija Risto Pakarinen ottivat tehtäväkseen selvittää Markku Kanervan salaisuuden. Tänään lavalla Markku Kanervaa ja Alpo Suhosta haastattelee Mika Rönkkä. Olkaa hyvät. No niin, tervetuloa valmentajalegendat Markku Rive Kanerva ja Alpo Ape Suhonen. Ape on Riven kanssa keskustellut tässä viimeisen talven aikana pitkiä rupeamia ja pitää tässä mainita, että tärkeä tekijä tässä kirjassa oli toimittaja Risto Pakarinen, joka on mainio urheilutoimittaja ja asustelee Ruotsissa. Myös kirjailija. Ja myös kirjailija, se on totta. On kirjoittanut proosaa ja varmaan lisää tulee ja mainioita urheilukirjoja, mutta Risto taisi olla tärkeä tekijä kuitenkin tässä kirjan koostamisessa, vai kuinka? No joo, ei tätä kirjaa varmaan olisi ilman Ristoa syntynyt, että kyllä hän sen kirjoitti puhtaaksi ja teki oikeastaan sen ratkaisevan työn, että mä olin tässä tämmöinen välittäjä, että valmentajat keskenään pystyivät vähän keskustelemaan asiasta. Joo, eli se on oikeastaan teidän keskustelujen pohjalta syntynyt. Siinä tietysti tulee hyvin Markku Kanervan ura, mutta myös tämmöistä valvonnusfilosofiaa hyvin hyvin hienosti esiin, ja sitten tämmöisiä Alpo Suhosen huomioita jääkiekkovalmentajana ja teatteriohjaajana. Sä toteet tässä kirjassa, että Kanerva on tämmöisten suurten suomalaisten valmentajien joukossa, niin kuin Henrik Detman ja Tuomas Sammalvo ja Petteri Nyky, että näitä kaikkia yhdistää luotto yksilöön ja yksilöistä koostuvan joukkueen voimaa erityisesti. Sitten sanot, että autoritäärisen valmennustyylin olevan niin kuin sen aika on ohi. Ape, minkälainen muutos tässä on tapahtunut? No se on tietysti pitkä vuosikymmenien aikainen muutos, että eihän se ole hetkessä tapahtunut, mutta erityisesti joukkueurheilulajeissa, niin ongelmahan on ollut se, että Suomihan on joukkueurheilulajeissa tavallaan aika nuori maa. Kun Suomi alkoi kaupungistua ja siinä vaiheessa vasta tämä oikeastaan alkoi tämä kunnolla tämä palloluojeen nousu, joka nyt on tapahtunut sitten kaikissa lajeissa. Ja tietysti tämä johtamistyyli ja valmennustyyli niin joukkueurheilussa alun perin, niin se tuli ihan muualta kuin pelistä. Et se tuli varmasti aika paljon talouselämästä ja armeijasta ja niin edespäin. Ja nyt tietysti sitten nämä nuoret uudet valmentajat niin on pystynyt soveltamaan sen urheiluun ja erityisesti pelaamiseen. Ja tietysti siis Markun roolihan oli nyt niin kuin rikkoa tämä jalkapallon lasikatto. Aivan. Joo, mä tiedän, onko se pelkästään mun rooli, onhan tätä tapahtunut muidenkin valmentajan toimesta. Vielä tuohon itse prosessiin, niin mulla oli erittäin antoisa käydä Apen kanssa keskusteluja valmentamisesta, mitä se valmentaminen on nykypäivänä, mitä se on ollut. Kokenut legendaarinen jääkiekkovalmentaja ja mä otin opiksi paljon niistä keskusteluista, joita me käytiin. Se oli mulle myös avartavaa ja totta kai Risto Pakarisen rooli oli myös iso tässä prosessissa. Ja samalla mä vähän tein tällaista tutkimusmatkaa omaan valmentajuuteen ja päivitin sitä, että mitä mä oon valmentajana. Tämä oli mullekin sellainen hyvin antoisa projekti. Eli mun piti oikeasti alkaa miettiä. Ape heitti hyviä kysymyksiä mulle ja pani mut tosiaan pohtimaan, että mikä se mun valmentamisen ydin on. Ja ennen kaikkea just liittyen tähän ihmiskeskeiseen valmentamiseen, että mitä perusasioita siinä on niin hyvä huomioida ja miten se saadaan näkymään käytännössä. No tämä onkin hyvä kysymys, ikuisuuskysymys, että mitenkä yksilöistä rakennetaan sitten toimiva joukkue. Siihen sulla on löytyykö sulla vastaus siihen tässä? Joo, siis ensinnäkin haluan korostaa sitä, että keskiössä on pelaajat. Ne pelaavat sitä peliä, ne tekee sen pelin. Valmentaja ja muu taustatiimi on tukena. Ja
jotta sä pääset vaikuttamaan yksilöön, niin se vaatii sitä, että sä opit tuntea sen yksilön. Hänen luonteensa, hänen tapansa toimia, tapansa oppia asioita. Ja sitä kautta pystytään rakentamaan tällainen avoin, rehellinen vuorovaikutussuhde. Ja se on mun mielestä se kaiken pohja. Ja samalla myös pohja siihen ilmapiirin rakentamiseen. Et sun pitää tuntea ne pelaajat mahdollisimman hyvin. Ja yksilön kanssa totta kai joukkue tarvii erilaisia yksilöitä. Ja se oleellisin juttu on se, että miten sä saat ne yksilöt palvelemaan sitä koko joukkueen tavoitetta, joka nyt on ilman muuta sen menestyminen. Ja sitten päävalmentajan ja valmennustiimin tehtävä on miettiä, että mikä on se oikea lähestymistapa. Ajatellaan pelillisesti, puhutaan pelitavasta ja yksittäisistä otteluista, johon laaditaan se pelisuunnitelma. Joo, mä voisin tuohon lisätä vielä sen, että tietysti niin taustallahan on se, että millainen maan oma kulttuuri on. Ja Suomihan on ollut hyvin tämmöinen kollektiivisesti johdettu, autoritäärisesti johdettu, syrjäinen pohjoinen maa. Ja tietysti se, että miten lapset kasvaa perheessä ja miten niitä koulussa opetetaan, niin koko se prosessi on tietysti pohjana siihen, että sitten kun se on nyt avautunut tämä, esimerkiksi lasten kasvatus on muuttunut, opetustavat on muuttunut, niin myöskin valmentajuus on muuttunut. Eli on aika vaikea muuttaa valmentajuutta, jos ei se ympärillä oleva kulttuuri ole tukenut sitä nuorta jo etukäteen ja valmiiksi, että yhteistyö ja että niin kuin tavallaan sitä yksilön peliaktin suoritustahan ei voi kollektivisoida. Kyllä se on aina se pukin jalka tai sitten se on se Teemu Selänteen käsi, joka ne maalit tekee. Että ei sitä voi kollektivisoida, mutta sen prosessin, joka mahdollistaa yksilön, niin sen tekemisen tarvitaan kollektiivi. Tässä keskustelussa on usein, mennään vähän harhaan, kun ruvetaan, että pelaa joukkueelle. No totta kai pelaa joukkueelle, mutta sen pelaaminen joukkueelle käytännössä kuitenkin tarvitsee sen ihan sen yksilön pelaamisen aktin. Joo, ja tuohon mä voisin lisätä, että kyllähän pelaajilla on erilaisia rooleja siinä joukkueessa. Ja toteuttaessaan sitä omaa roolia parhaimmalla mahdollisella tavalla hän auttaa myös joukkuetta menestyä. Joo, ja tuohon roolikeskusteluun voidaan myöskin lisätä se, että siis pelissä on roolit, mutta myöskin olla pelaaja on rooli. Ja tämänkin avaaminen kesti Suomessa aika kauan, että kyllä me alun perin ryhdyttiin täällä, esimerkiksi Lätkässä ruvettiin puhua roolipelaajista, kun olisi pitänyt jo kauan sitten ruveta puhumaan, että pelaaja on rooli ja se on ammatti, mutta sitten hänellä on pelissä vielä erikseen rooli, onko hän hyökkäävä vai puolustava vai millainen hän on. Eli siinä on niin kuin monen roolin kertymäkin tavallaan. Joo. No tuosta just tulee mieleen, että varsinkin jalkapallossa, tietysti jääkiekossakin, niin nämä pelaajathan pelaa sitten eri joukkueissa, huippujoukkueissa. Että miten niistä sitten oikein rakennetaan se joukkue isolla jillä, niin kuin Huuhkajat on tällä hetkellä ehkä varmaan erinomainen esimerkki siitä. No, maajoukkuetoiminnassa on omat haasteensa. Et meillä on tietty määrä tapahtumia vuodessa, eli kansainväliset pelipäivät määrittää, milloin mä saan pelaajia kasaan. Ja se onkin vaativa tehtävä, mutta lähinnä se, että saat silloin valmentajana läsnä, käytät aikaa myös tutustuaksesi näihin pelaajiin ja teet ihan toimenpiteitä, jos ajatellaan ryhmädynamiikan kehittämistä, sitä yhteishengen luomista, niissä tapahtumissa, että me ollaan yleensä 10 päivää kimpassa ja yhtä lailla kun mä suunnittelen harjoitustapahtumia, pelisuunnitelmia, mä mietin myös, että miten mä saan hitsattua sitä joukkuetta yhteen. Oleellinen juttu siinä on tietenkin se, että mahdollistaa pelaajien kohtaamiset. Et luon sen leirin tapahtuman aikana tilanteita, jolloin pelaajilla on mahdollisuus keskustella muustakin kuin itse siitä urheilusta. Ja tätä kautta tutustua toisiin. Ja sitten tällaisia yhteistoiminnallisia jujuja, juttuja kehittää sinne tapahtuman sisään, jolloin taas pelaajat joutuu, niin kuin, mitä ne kentälläkin teki, esiintymään ja laittaa itsensä alttiiksi ja heittäytyä niin sanotusti tilanteeseen. Ja sitä kautta pelaajatkin oppii tuntea toisiinsa paljon paremmin. Ja samalla tavalla, jos miettii itse peliä, niin mitä mä pyrin paljon korostamaan myös, että tulee sellainen sisäinen joukkuekuri. Eli pelaajat pystyy ja uskaltaa vaatia toisiltaan asioita. Ja se on sitten toinen juttu, että miten ne tekee, kun ne oppii tuntea toisensa.
sieltä löytyy se tapa, miten mä voin Alpolta esimerkiksi vaatii asioita, sanoisin mä sille vähän kovemmin vai vähän pehmeämmin. Ja tämä liittyy myös ihan sitten valmentamiseen ja siihen, miten sanat erilaisille yksilöille palautetta. Tässä kohtaa tietysti on hyvä myös ottaa esiin se, että kuinka eri asia on valmentaa seurajoukkuetta ja maajoukkuetta. Niin. Ja maajoukkueen valmentamisessa on on muutama erittäin suuri etu. Päävalmentaja pääsee valitsemaan pelaajat ja ne on ne, jotka se haluaa. Kun taas seurajoukkueessa sä saatat joutua semmoiseen tilanteeseen, että sä meet marraskuussa valmentaa joukkuetta, josta on erotettu valmentaja. Sulla on sitten se materiaali siinä, mikä sulla on, minkä se seurajohto ja managerit on tehnyt. Ja voi olla, että se ei välttämättä kaikki oikein sovi sunkaan ajatusmaailmaan ja niin edespäin. Se on yksi tekijä. Sitten toinen tekijä on se, että maajoukkueen pelaamisessa niin pelaajat kokee sen myöskin useimmiten inspiroivana. Ja se on myöskin heillä ammatillisesti, sopimuskohtaisesti ja kehittymisen kannalta hivenen eri asia kuin pitkä kausi. Ja sitten toisaalta taas on olemassa tapauksia, jossa hyvin menestynyt seuravalmentaja tulee maajoukkojen valmentajaksi ja siitä ei kerta kaikkiaan tule mitään. Eli sen eron ymmärtäminen on aika oleellista tässä. Ja sekin prosessi on Suomessa käyty. Lätkässä mä voisin kertoa, jos meillä olisi enemmän aikaa tapauksia, kun ei on toiminut. Nythän se toimii hyvin. Esimerkiksi Jukka Jalonen on ollut erittäin hyvä ja mitä tässä nyt on ollut muitakin, mutta on myös tapauksia, että se ei ole toiminut. No, kun on lähellä seurannut huuhkajien tekemistä, niin sieltä jotenkin välittyy se, että siellä on semmoinen henki, että pelataan nimenomaan joukkueelle, kun sanotaan äsken, että pelataan joukkueelle, mutta että se, jos jotenkin tuntuu, että siellä ei ole se, niin tämä huuhkajat ei ole tämmöinen niin kuin tähtien joukkue, joka pyrkii vain omaa suoritustaan tekemään, vaan ne tekee sen joukkueen vuoksi. Miten semmoinen niin kuin fiilis saavutetaan? Onko se just tämä, niin kuin, siinä on tullut aika hieno yhteenkuuluvuuden tunne siihen joukkueeseen. Joo, tähtiä. No ennen kaikkea mun mielestä oleellista, että pelaajat kokee sen, että on osana sitä joukkuetta sillä tavalla samanarvoisia. Että erilaisia ominaisuuksia totta kai pelaajilla on, mutta se yhteisen tavoitteen ymmärtäminen ja ne keinot, millä me päästään siihen tavoitteeseen ja sen oman tehtävän hoitaminen, niin se on se olennainen juttu sen kokonaissuorituksen kannalta. Ja kyllä se hyvin pitkälle lähtee niin kuin joukkueen sisältä kanssa. Se, että jos siellä nyt joku alkaa pikkasen leijuille tai pullistelemaan, niin ihanne tapaus on se, että joukkue hoitaa sen asian, että mun ei tarvitse puuttua. Totta kai valmentaja jossain tilanteessa siihen joutuisikin puuttuu. Vielä tällaista tapausta mulle tulee eteen. Palataan muuten siihen autoritäärisyyskysymykseen vielä nimittäin. Nythän on niin, että tämä pelaajan itseohjautuvuus tai itseorganisoituminen, niin sillähän ei niinku semmoista nimeä, näitä sanoja, ne on ihan uusia sanoja. Oikeastaan voidaan mennä tietysti mihin vaan talouselämään tai politiikkaan tai mihin tahansa yhteiskunnassa. Mutta siinä on mielenkiintoinen se, että siis pitkään ajateltiin niin, että voisin vähän kärjistäen sanoa tietysti, että valmentajat toimii aika militaristisesti, eli tämmöisen pelaajan itseohjautuvuuteen ja sisäiseen motivaatioon ja kollektiiviseen motivaatioon ei kauheasti kiinnitetty huomioon. Kun nimenomaan kuitenkin kysymys on siitä, että se on se, mikä tuo sen energian. Ja haluan tähän ehdottomasti lisätä vielä, että itseohjautuvuus sanana, niin se ei ole mikään uusi keksintö. Maailman taiteen historia on kaikki itseohjautuneisuutta. Ei yhtään kirjaa ole kirjoitettu ilman itseohjautuvuutta, tai yhtään sävellystä ei ole sävelletty. Eli urheilun maailma on sillä tavalla avautunut suuntaan talouselämä, taide, tiede ja tuonut erittäin paljon hyvää materiaalia. Joo, ja tosiaan se tärkeä asia mun valmennusfilosofiassa on myös näiden pelaajien osallistaminen. Et kun ne otetaan soveltuvin osin tiettyjen asioiden suunnitteluun, toteuttamiseen, niin sitä kautta tulee se omistajuus ja samalla se kasvattaa sitä vastuuntuntoa. Aivan. No, miten sitten luodaan tämmöinen hyvä valmennustiimi? Että tuossa kirjassa puhutaan muun muassa noista eurooppalaisista hienoista valmentajista, niin kuin, että miten Klopp on luo tämmöistä
yhteisöllisyyttä tästä fiilistä, ja Guardiola on taas joku taktiikko tai jotain tämmöistä. Miten se uhkajien tiimi? Joo, siis mähän tavallaan johdan kahta tiimiä, eli tätä mun taustatiimiä, itse pelaajia, ja yhtä tärkeää menestyvä joukkojen rakentamisessa on löytää oikeat henkilöt siihen taustatiimiin. Asiaosaamista ilman muuta pitää olla, mutta myös sellaisia joukkuepelaajia isolla jillä myös, jotka tukee sen kehitystä edistävän positiivisen ilmapiirin rakentamista. Ja tietenkin minua on helpottanut se, että olen tuntenut suurimman osan taustajäsenistä. Ja pitää olla myös uskallus valmentana ottaa sitä erityisosaamista out of the box niin sanotusti, että kokeilla jotain uutta. Että jos sä tiedät, että tuossa voisi olla sellainen kaveri, mikä se osa-alue onkaan, niin hän voisi tuoda jotain lisää, jotain uutta. Mutta tosiaan niin se oli sellainen, mitä mä ekana joudun niin kuin pohtimaan, kun mä tämän pestin otin vastaan. Mikä se mun taustatiimi on? Et siinä oli se ehkä isoin mietinnän paikka. Pelaajat, totta kai sekin muuttui, se pelaajisto siinä, mutta se on todella tärkeä, kun rakennetaan menestyvää joukkuetta. Että ketkä sulla on niin kuin apukäsinä? Ja hyvä valmentaja myös myöntää sen, että mä en osaa kaikkea. Mä tarvin sitä erityisosaamista, ja siihen löytää ne parhaat käytettävissä olevat osaajat, jotka sopii nimenomaan noihin periaatteisiin, jotka liittyy siihen ilmapiirin ja joukkueen rakentamiseen. Valmentaminenhan tapahtuu, käytännön valmentaminen, valmennustapahtuma, valmennusakti, sehän on hyvin yksinkertainen käytännössä, koska siinä on vain kolme tapahtumaa. Siinä on harjoitus, palaverit ja pelit, jossa valmentajat johtaa käytännön toimintaa. Eli tämähän tarkoittaa käytännössä sitä, että tämmöinen teknis-taktinen osaaminen on tietysti sitten se perusta, mutta samanaikaisesti pitää sitten kyetä olemaan tämmöinen vuorovaikutusjohtaminen, motivaatiot ja inspiraatiot ja ilmapiiri, niin kuin Markku tuossa totesi. Ja tässä on tietysti siis nimenomaan se kokonaisuuden johtaminen, niin se on se oleellinen tekijä. Pelkästään tämmöinen teknis-taktinen lähestymistapa, joka oli siis, se on se perinteinen vanha tapa, ja johon edelleen esimerkiksi valmentajakoulutus keskittyy pääsääntöisesti, niin se nyt ei vielä vie sitten huipulle. Kyllä se tarvitaan, se on se perusta, mutta sitten tarvitaan tämän kokonaisuuden johtaminen. Ja tämä on tietysti, jos nyt ajatellaan näitä maailmankuuluja valmentajia, Kloppia tai Mourinhoa tai Guardiolaa tai ketä tahansa, niin kyllähän niissä kaikissa on se kokonaisuuden johtaminen on se oleellinen. Ja se, että miten siihen tullaan, niin se on tietysti sitten jo vaatii pidemmän kokemuksen. No, mä nostan esiin yhden ulottuvuuden tässä kirjassa. Molemmat korostatte niin kuin junioritoimintaa ja niin kuin, urheiluseurojen vapaaehtoistoimintaa. Jalkapallohan on nykyään, eikö se ole Suomen suuri laji? Siitä on kehittynyt suuri laji Suomessa, ja se on tietysti sen kautta tämä koko puhkaja ilmiökin on tullut varmaan esiin. Mutta sähän olet Markku niin opettaja koulutukseltasi, ja silloin kun HJK oli Mestareiden liiga vaiheessa, niin sä olit edelleenkin, etkö sä pitää ollut koulussa duunissa, ja sitten kun olit tuolla Ruotsissa, niin menit ammattilaiseksi Ruotsiin, niin siellä samaan aikaan palkattiin niin kuin opettajaksi sinne suomalaiselle lapselle, että olisiko se enää mahdollista näinä aikoina? Ja miten se vaikuttaa tavallaan? Tuleeko se koulu jotenkin sieltä myös taustalta? Joo, että tuossa kirjassa on tosiaan niin kuin sitä mun tarinaa jalkapallolevasta opettajasta valmentajaksi. Ja tuon opettajakoulutuksen ja opettajan toimisen kautta sai paljon hyviä työkaluja myös itse valmentamiseen. Ja usein verrannutkin koululuokkaa ja jalkapallojoukkuetta niitä metodeja, joita molemmissa käyttäen, jotta saadaan yksilö oppimaan. Niin esimerkkeinä, olisiko se nykypäivänä mahdollista? No, miksei? Kysymys on paljon ajankäytöstä, että miten ihminen käyttää sen ajan, mitkä asiat sitä motivoi, ja mitä se haluaa oppia. Toki se oli niin kuin haasteellista, jos ajatellaan sitä ajankäyttöä, palautumista ja näin pois. Mutta positiivisena puolena voi sanoa se, että sai aika helposti ajatukset pois jalkapallosta, kun meni sinne aamulla kouluun ja lähti opettamaan niitä lapsia. Ja tosi mielenkiintoinen kokemus oli tämä Ruotsissa opettaminen vielä mulle vieraalla kielellä, vaikka meidän toinen kotimainen kieli olikin. Ja mä otin sen isona haasteena vastaan ja tykkään tarttua erilaisiin haasteisiin. Mä sain
mukavasti se yhdistetty. Ei se mun tarkoitus ollut siellä lähteä opettamaan, mutta ne vähän sitten ehdotti, että varmaan siinä on se ajatus, mä jälkeenpäin vähän miettinyt ja jutellut niiden henkilöiden kanssa, niin ajattelin, että mä sopeudun paremmin aina siihen ruotsalaiseen yhteiskuntaan, siihen kaupunkiin, niihin ihmiseen, jos mulla on jotain muutakin tekemistä kuin pelaa pelkästään siinä joukkueessa. Ja he olivat kyllä ihan oikeassa, että sitä kautta sain noin uusia kavereita ja pääsin osaksi sitä yhteiskuntaa tai ainakin sitä kaupungin väestöä. Mm. Tämä on hyvin ajankohtainen aihe tällä hetkellä, kun tämä korona nyt tässä päällä ja todennäköisesti paluuta mihinkään vanhaan normaaliin ei ole olemassa. Ja tämän vaikutukset sitten esimerkiksi nyt sanotaan Suomessa tätä ammattilaisurheiluun, niin tässähän on hyvin lähellä semmoinen vaihtoehto, joka todennäköisesti joudutaan harkitsemaan. Olisi ehkä syytä, että pelaajat kävisi töissä ja opiskelisi ja harjoittelisi iltasi. Eli kun nyt palkat ja taloustilanne on tämä, niin mulla on semmoinen käsitys, että tämä tämmöinen koko ammattilaisuus joutuu vähän kyseenalaiseksi nyt tulevaisuudessa. Ja esimerkiksi Mestishän on nyt tällä hetkellä lätkässä jo täysin puoliammattilaisamatöörisarja. Ja mä en näe sitä ollenkaan pahana, että pelaajat opiskelisi tai kävisi töissä. Tämmöinen sanotaan aamuharjoitukset tuli ohjelmaan silloin, kun ryhdyttiin täysammattilaiseksi. Mutta ei se sitä tarkoita, että sä harjoittelet aamulla, että sä olet täysammattilainen. Sä voisit ihan yhtä hyvin opiskella. Sä voisit ihan yhtä hyvin tehdä 3-4 tuntia jotain työtä. Ja silti olla ammattilainen. Joo. Ja toinen just tämä niin kuin juniorijoukkueiden merkitys tässä jalkapallossa, että tähän sä nostat esiin tuossa. Itsekin olet toiminut valmentajana. Oliko se Pukinmäessä, kun sä aloitit HJK:lla? Joo, siis kyllä jalkapallo tarvii sen laajan harrastajapohjan. Ja jalkapallo liikuttaa Suomessa viikoittain on 500 000 ihmistä. Ja se yhteiskunnallinen vaikuttavuus on valtava. Ja on erittäin tärkeää, tai ainakin tavoitetaso, että me saataisiin lapsille niin kuin pätevät ammattitaitoiset valmentajat. Milloin me saadaan, se on toinen juttu, mutta iso hatunnosto ja kiitos kaikille vanhemmille, jotka uhraa omaa vapaa-aikansa lasten harrastuksen mahdollistamiseksi jalkapallossa ja muissakin lajeissa. Et se on se pohja ja sitä varmaan joudutaan vielä jatkossakin käyttämään. Se, että me saadaan sytytettyä se liekki harrastaa jalkapalloa jo nuoresta pitäen, niin se on erittäin tärkeää. Ja sitten se on lapsen valinta, että jatkakohan jalkapallon pelaamista harrastamisena vai tähtääköhän ihan huipulla. No joo, meillä alkaa aika tässä olla lopussa, mutta ehkä vielä voisi loppukysymyksenä, että nyt Euroopan mestaruuskisoja odotellaan, niin kuin jouduttiin odottelemaan taas vuosi lisää, toivottavasti ne pelataan ensi kesänä. Onko se niin kuin huuhkeilu etu vai miten sä näet tämän tilanteen? Ehditäänkö sitä harjoitella vähän enemmän? No, tämä on se positiivinen juttu, näin mä sen ajattelen. Yritän löytää asioista positiivisia pointteja ja nimenomaan me ehditään pelaa paljon enemmän pelejä ja tuossa alkaa ensi vuonna MM-karsinat. Saadaan paljon palautetta meidän pelaamisesta ja mahdollisuus kehittää sitä itse pelaamista. Et siinä mielessä positiivinen asia. Toki me oltaisiin kyllä oltu henkiset valmiit pelaa jo tänä kesänä. Mitä sä Ape oot mieltä? Nyt on aikaa totutella pelaamaan ilman katsojia. No niin, no mutta nyt päästiin jo tuonne Olympiastadionille ja tällä linjalla jatketaan. Mutta kiitoksia paljon Alpo Suhonen ja Markku Kanerva. Ja suosittelemme kirjaa, sitä löytyy myös nyt äänikirjana, että huomenna kun menee äänikirjapalveluihin, niin voi alkaa kuuntelemaan, jos ei kirjaa saa käsinsä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Erittäin paljon kiitoksia tästä keskustelusta. Ja mehän jatketaan urheilun merkeissä. Ensin muistutus urheilusta kiinnostuneille. Tero Pitkämäen keihäsmiehestä keskustellaan perjantaina kello 19.30. Ja somekansalle muistutus, että kirjamessujen somekeskusteluihin voi tietenkin osallistua ja kannattaa käyttää Twitterissä hashtagia kirjamessut.